Kuten huomaatte, niin tätä pystyisi paljon käsin käsittelemään. Noniin. Ville. Nyt olisi aika. Siitä. Saat valita kumman otat. Mä en oo koskaan ollut ahne, niin mä otan ton pienen. No niin. Ja kokonaan suuhun ja pureskelet ja purskuttelet hyvin. No. Hyvä. Eikä mitään nyt. Onko se suussa? Menikään mulla hius, kun vähän silleen tuntuisi ikävältä. Siis saatana. Mulla on niin oikeesti hius. Ihan tappaa. Turhaan siinä. Hei, ihan oikeesti semmonen... Ettei vaan sattus mitään, niin... Jatko ottaa jotain maitoa tähän. Ei vittu. Pitäisikö mulla ottaa kans suun? No, mä tuun mukaan. Ei siinä ole paha voi olla, se vain vaikuttaa. No niin, näytäpä tänne, että se... Kun ei pysty puhumaan. Tää on aluksi mitenkään niin. Vau. Jumala. Oikeesti. Henki. Ei, mulle kans. Ei se loppu. Ei se voi mennä näin. Tää on viimeinen kerta, kun mä oon vittu yhdenkään kihlaparin kanssa syömässä yhtään mitään. Oi Jeesus. Sun pitää vähän aikaa fiilistellä, koska mä fiilistelin kanssa. Nyt annat huikki. Tästä tulee ihan paska video, koska en mä pysty puhumaan. Vittu nää mulan pipat käydä päässä. Mä leikkaan mun kielen. Eihän oikein. Se on varaosa täällä niitä. Ville, et on moksiskaan tosta. Se ota mitään, miksi tää on tää? Ota seuraava. Miten sä et on moksiskaan tosta? Eikö mulla vaan tulessa? Kokeilepa ihan semmonen pikku piitti. Vasta nyt kuvaaja Herran Jumala tästä, niin pääst vähän. Tosta on pieni. Vähän tunnelma. Toi, tosta. En mä pysty. Ei ole noin paljon ottaa, vaan siis semmonen ihan kärki. Tosta toi suu. No niin, kuvaajalle kans. Sitten kokeile. Ei se nyt niin paha oo. Ei se oikeesti. Se vaan näyttää siltä. Paat tuo puoliksi ensin. No, tästä puolelta. Sitten. Mä olen siis allerginen näille Et ole. kamoille yleensä. Tämän jälkeen korjaa. Suuri vitsi on lähteä mun kanssa chiliravintolaan. No niin, ja siitä pureskele kunnolla. Ihan vaan silleen nautiskele. Tää on ihan piece of cake, et tuu missään. Sitten kuvittelet sen sillä tavalla, että meillä on niinku 20-kertainen annos tohon verrattuna. Mä vedän pian lisää. Noniin, vedä. Tää on vittu paprikaa. Joo, niin se on. Lähteekö se pian potkimaan? Ei, ota vaan lisää. Ei siitä tullut mitään. Jätkät saatana fuskas. Me ollaan huijattu. Ootteko oikeesti fuskas? Ei tässä ole mitään. Joo. Ota siitä ihan se, vaikka se kantapala siitä. Tai jotain. Nyt lähtee. Ha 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 ha.
Sano nyt jotain. Rupee pikkusen hiki puskee päälle. Nyt rupee tulee. Nyt rupes potkeen. Mutta todistaakseni, että mä en pelkää tämmöisiä pikkujuttuja, niin otetaan vähän lisää. Koska mä haluan Pikku biitti siitä. Tässä on nyt vähän isompi biitti sitten taas jo. Nyt mennään niinku jo melkein teidän kertaan. R-rajalle. Kyllä. Pyörittele sitä silleen tuossa niinku kitalaissa ja silleen. Se auttaa hierot silmiä. Ota kahvia pikkusen, se lievittää. Se on kuulemma kapsasin niminen aina, se nimenomaan tää auttaa. Siitä jos otat pikkusen. Tuo on ihan kauhea tunne, kun se menee kurkkuun. Mut vesi auttaa. Vesi vanhin voiteista. Nyt mä otan. Eiks meillä ole maitoa? Meillä tulisi pieni panikki. Eiks meillä ole maitoa? Meidän tulla sokeritauti ja diabetes. Meidän tulla sähköallergia, sokeritauti ja diabetes. Jos nälipyrsteiskä liekki tuli tulee aamulla. Joo, eiköhän se siitä. Kyllä se aika nopeasti lähtee niin rauhoittua. Olisiko vielä kertakin Onko yhtään hikikarpaleita? Pystytkö Panu oikeesti vetää sellaisen niin tuollaisen ihan kunnoisen, siis ton kantapala? Ei oo toivoa. Eikä? Sylkäsit sitä vaikka pois, jos se... Ei sitä pysty syömään. Eikö se... Ei se... Kokeillaan. Ei se on niinku ainoastaan tämmöstä voi kokeilla silloin, kun on yliopistollinen sairaala lähellä. Kun ei meiltä Kittilässä sellaista. On tossa toi Marian kappeli on vieressä. Ei tää muuten vittu niin helposti. Se on ainoa paikka, mikä varmaan täällä on kappeli. Vittu suu niinku on ihan Ei sitä pysty. No siis täysin tunnet sä sun huulet. Mulla ei oo 10 minuuttia ollut huulia ollenkaan. Vittu vasta tuli varmaan tää. Ihan vittu järkyttävä hiki. Miten tuo Harilahti on vittu niin? Ei se on varmaan piilottunut se hamsteri jonnekin poskeen. Kokeiles Panu. En mä syö tota enää, ei. Otetaan semmonen yksi kierros. Kyllä tää nyt riitti. Ei tää riitti. Riittipäs. Riittikö? Lopeta. Mä vedin sen tää 3 kertaa. Palasen. Vittu kauheeta on, tuntuu että kieli palaa. Se oli siinä.